No niin, Viljami Juusola, tervetuloa ensinnäkin Kärppiin. Minkälaiset ensitunnelmat? No tosi, tosi hyvät fiilikset ensinnäkin, että tulla tänne Ouluun ja tuttu ympäristöön kuitenkin, niin erittäin odottavaiset fiilikset ja siistiä päästä näyttämään tänne. Sä pelasit tosiaan Allsvenskania tässä nyt 3 kautta. Minkälainen liiga se Allsvenskani on? No Allsvenskani on aika tasainen liiga, että oikeastaan joka jengi pystyy voittamaan toisen joukkoon, että sanotaan, että kärkijoukko, että varsinkin Brynäs ja Djurgården siellä, niin ihan hyvin pystyisi pelaamaan tässä liigassa. Ja tämä kova tasoinen liiga ja hyviä tasokkaita pelejä siellä tuli pelattu. Sä tulit eilen tänne Ouluun ja nyt heti sitten seiskapakiksi tuohon kokoonpanoon, niin mitä odotuksia tän illan pelistä? No toki Sportti varmasti tulee pelaamaan vauhdikasta lätkää ja fyysistä, niin meidän pitää vastata siihen ja sitten omalta kohtaa, niin mennä vaan sinne ja näyttää ja vetää rennosti ja sitä kautta lähtee, ei mitään liikaa jännittämällä. Joo, kyllä mä uskon, että tää tuli hyvään paikkaan tämmönen, että pääsi tänne, niin kyllä mä uskon, että tää on hyväksi mulle olla täällä. Yes, kiitos.